Moi taas! Ja täällä alle 7. Nyt mä näytän, miten tätä kauneusklinikkaa käytetään. Niin kun me tullaan tänne, tässä näkyy niinku suurennettuna tää just tää naama, että sä näet sen kunnolla. Itse tykkään näistä. Sitten mä laitan niistä yleensä ruskeet. Sitten täällä on niinku, että meikit voi laittaa ihan erikseen. Niinku sä voit ihan valita, että täällä on tullut halvemmat hinnat. Ja mä itse tykkään tästä neljästä, että siinä on pisami. Sitten täällä on uusia suita ja sit ihonvärejä. Sitten niin. Ja sitten jos sä ostat sen tämmösen, niin siihen päälle ei voi laittaa toista. Vaan tulee ne yksi kerrallaan. Se voi vaihtaa niitä värejä. Että niinku se näyttäisi just siltä sun unelmasilmiltä. Mä voin näyttää mun ihan parhaan kaverin. Se on ihan paras. Antakaa se toikkiin ja semmoista, koska se ei saanut vippiä silloin kun mä sain. Se on mun sisko. Ja antakaa oikeasti sille toikkiin ja lahjoja. Tää on ihan paras taimikäylä huutomerkki. Se on ihan paras. Ei oo ehkä mikään maailman kaunein, mutta mun ihan paras kaveri. Ja toivottavasti annatte, sillä se on valittanut, että sille ei ikinä oo annettu toikkia ja lahjoja. Niin nyt silloin olisi, sen mielestä olisi kiva, jos sille annettaisiin. Niin sitten tän vois taas päivittää. Mä en tykkää, että dissaatte mun tyyliä. Mulla on ihan oma tyyli. Ehkä sulle ei oo just semmonen ihan samanlainen, tai sä et ehkä niin paljon tykkää siitä, mutta ei sitten tarvii tulla silleen valittaa, että sulla on ihan surkea tyyli, niin kuin mulle oli kerran lähetetty viesti, että miksi sulla on tommonen tyyli. Sitten mä oon vähän, että mitä? Eikö mulla sais olla? Ois kiva, jos te ette dissais siitä. Että te ostatte ihan semmosia, jee, sulla on niin kiva tyyli. Eikä semmosia, sun tyyli on hankkamaa. Mä oon valinnut ihan oman tyylin ja reitin sille tielle. Että mä en oo semmonen niinku minkälainen, ehkä mä en oo just semmonen mistä sä tykkäät, niinku just semmonen mikä sä oot. Mä oon erilainen. Et älkää dissatko. Mä oon saanut tuolla kommenteissa, et mitä, et sä vois tehdä vähän parempia videoita, et ei näissä videoissa oo mitään ideaa. Niinku, mä tykkään tehdä videoita. Ehkä jossain niissä ei oo mitään ideaa, mutta mä teen sen takia, kun mulla on tylsää. Tässä saattaa välillä tulla tämmösiä ilmoituksia, että päivitetään tietokoneen joku juttu, tai siinä voi tulla viruksia. Mä en oo ehtinyt tuossa äsken kai, jos te näette, niin tuli semmoinen juttu. Mä en tykkää sitä dissaatte siitä, että mun videon laatu on ihan huono. No, en mä mitään ala ostaa semmoista niinku kaikista kalleinta semmoista. Mä en oo semmonen. Ei mulla mitenkään rahaa kaikkea oo. Niin.
Et älkää dissatko siitäkään. Mulla on aika paljon asioita, mistä ei saisi dissaa. Mut toivottavasti ette dissaa. Niin. Koska jos te dissaatte, mä ilmoitan susta. Ja mä voin tehdä sillä, että sä et pysty enää ikinä katsoa mun videoita. Että sä et myös dissaa niistä. Mä tykkään näistä uudistuksista. Ne on ihan parhaat. Niinku ihan outoa, jos sä niinku... Mä käyn yleensä näissä foorumeissa ja kommentoin ja mä en oo semmonen, joka antaa toikkia erkkoi. Jos huomaatte, mulla on vaan 0 timanttia. Ja 176 Starcraftia. Et mä en ala mitenkään niinku ostella teille niinku jotain toikkia erkkoja. Et en mä mitään, ellei ole joku lupa tai joku lupaus. Et mä oon luvannut sulle joskus 12 vuotta sitten sillä bla. Mutta ei se ole mahdollista. En mä teille lupaa mitään. Jos mä lupaisin, niin mä olisin ihan... Joo. Niin kuin... Mä oon joskus vähän ilkeä, mut ei se oo mitenkään mun luonne. Et mä en ikinä oo dissannut kenenkään. Et älkää ite dissatko mua. Kun se ei oo hauskaa. Mä en oo mitenkään sun tulevaisuuskone, että mä annan kaikkea. Mulla ei oo loputtomasti rahaa tai timantteja. Jos huomasitte, mä äsken sanoinkin, että mulla on niin vähän. Veimi puuttuu ihan niin vähän. Ei, vähän yli puolet, mut 72 000, et ei oo mitenkään paljon. Hei, mulla oli eilen tähän saakka. Ja nyt mulla on tänne. Et älkää sit dissatko, et mä alan niinku kinu, et antakaa erkkoi. Ja niin mui. Mä en oo semmonen. Mä vaan voit kysyä, et älä please syytä mua kinujaksi. Mutta mä joskus saadaan niinku sanoa, että älä please oikeesti niinku syytä mua kinujaksi, mut saadaanko se erkan tai niin mun, kun mulla on ihan niin vähän tuolle 16 levelille. Ja nyt tiedetään minkä verran mulla on, kun mä en oo ennen kertonut, et nyt kaikki jotka tän videon kattoo, niin tietää paljon mulla on, kaverit ei näe paljon, kun mä en tiedä, että paljon tai tullaan. Mä en ikinä halua olla ilkeä. Mä haluan vaan niinku kaikkien parasta. Tai no, ehkä joskus. Se on joku poikkeava päivä. Joo. Et en voi tietää, jos te ootte ihan semmosia dissaavia ihmisiä. Et sorry, jos mä oon ollut ilkeä. Että kattokaa vaan, niin näette sitten, että mä en oo mikään tyhmä. Kohta nähdään. Noniin. Tässä on mun uusi tyyppi auton nimi. Mä laitan nyt vähän volumit vähän hiljemmalle. Et mun puhe kuuluu. Niin. Mä vaan haluun rahaa, kun mä kerään tukka.
Mm? Hyvä. Mitä semmoista? Hei, maku on ollut hirveä jos. Täällä se on vanhaus. Mä nyt uudistan sen tyypin. Mä oon tullut lahjoja. Niin. Mä en tiedä. No, mennään taas vähän pausille. Mun pitää mennä syömään. Joo, hei. Pitää kerätä rahaa. Mitäs se onnistuu? 1500. Mitäs se nyt onnistuis? Ei tälläkään mitenkään voi. Mitäs mä nyt tekisin? Pitää saada rahaa, mutta mistä nyt sitä rahaa sais? Pitäis päästä 7 level. Wow. Ihan kamalaa. Miten miten mä pääsen? Mitäs montaa paitaa sä oot tänään pitänyt? Antaa käydä. No, miksi sä pitää 2 paitaa? Tässä mulle tuli kuuma tässä. Niin, riittää se kato saapua. Miksi sä vielä sitten rikaileksi sä vaihdat? Noi meikit laittaa tänne saapua. Joo. Mulla oli tai oikeastaan VOT, elikkä vanhemmat ulon. Mites mä nyt pääsisin? Odottakaa hetki taas, kun mä yritän miettiä. No niin, mulla on 3 minuuttia aikaa tehdä tätä juttua, ja nyt mä keksin. Mä luvaan artteja niin paljon kuin mahdollista, että mä saisin Starcoinsin, koska mä jokaisesta saa 1 Starcoinsin. Joo, mä en ainakaan nyt kyllä. Niin sit. Mä en ole luvannut mitään artteja. Ihan kohta. Mulla on minuutti aikaa. Nyt mä käyn. Kiitos, mulla on nyt 3 sekuntia. Joo, kiitos, sain